oon vihdoinkin saanut tämän videon editoitua. Yes! Ei siinä mennyt yli 6 kuukautta. Siis tää meidän reissu Vietnamiin oli marras-joulukuussa viime vuonna ja nyt on jo kesäkuu, hupsista keikkaa. On ollut vähän kiireitä, kun oltiin tuossa Costa Ricassakin välissä ja Japanissa ja muutenkin vaan hektistä elämää elänyt. Tässä videossa me ollaan Phu Quoc saarella, täällä Vietnamin eteläpäädyssä. Ennen kuin päästiin Phu Quociin, niin oltiin oltu Ha Giangissa ajamassa moottoripyörillä 4 päivää. Ja se oli oikeasti aika raskas reissu, niin sen takia haluttiin ottaa sen jälkeen tällainen pieni rentoutumisloma paratiisissa. Seuraavaksi näette Paratiisisaari Vietnam Edition. Ja kyllä, tällä videolla kuulette tosi paljon finglishia, koska se menee aina jotenkin silleen, että kun on ulkomailla ja sitä puhuu koko ajan englantia, niin sitten se oma suomen kieli menee hirveän huonoksi. Mutta koita kestää, rakkaani. Tässä on oikeasti priimaa laatuvideota teille. Hei. Kuuluuko meidän juoda tästä vai ei? Mä oon laittanut pään sinne. Joo. Tämä on Hotel Kamia Resort and Spa. Varattiin aika tällaisen full body relaxationiin, missä tulee joku body scrubbi, sitten tulee hieronta ja sitten tulee kasvonaamio ja sitten me varattiin kans hiustenpesuun aika. Nyt voi nauttia. Oltiin äsken noin 400 tuntia taas kauneussalonissa. Toselta näyttää, kuulkaas. Tällaiset noidan kynnet. Arvatkaa missä me ollaan niin. Rimmaa sanan mushilla kanssa. Nyt lapset turvat tukkoon. Nyt on Nikola. On aika varma, että mulla on umpisuolen tulehdus, koska viiltävä kipu on jatkunut koko helvetin päivän tässä oikeassa yläpuolessa. Kaunis päivä täällä. Nyt mennään herättää timperi. If you leave me now, you're taken away the biggest part of me. Nukuuko sä täällä? Miten tää on mahdollista? Täten juhlallisesti ilmoitan, että mun umpisuolen tulehdus, se olikin vaan a major fart. Se lähti pois tuossa aamulla ja nyt on kuulkaa, vatsa on oikein hyvässä kunnossa. Se oli oikeasti todella kivulias pieru. Ja missä se on noin vaan tullut? Eihän minä pieskele. Pitäisikö mennä vaikka aamu-uinnille tai jotain? The worlds are oyster, tippa. I am the pearl. Mä nukahin eilen, olisikohan ollut... En mä kyllä oikeesti 9 asti edes jaksanut valvoa. Kyllä se oli varmaan johonkin 8:30. Ja heräsin 9:36. Nukuin helvetin hyvin. Täällä aamupalalla on siis pasta bolognese ja kaikkea tosi niinku lämpimiä ruokia. Mikä on pretty weird, if you ask me. Tulin tänne beachille kreivin aikaan ottamaan kuvia itsestäni tänne mereen, kun tässä on ihan älytön katsomo. Se ei kuulkaas influenceria haittaa. Kyllä mä tonne menen ottamaan kuvia. Se on varmaan niinku turkkilainen shawarma. Perkele mä sanon. On se aina vähän kiusallista ottaa itsestään kuvia, kun on vieressä tyypit katsomassa. Ihan kylmää tää vesi tässä Pooleniinissä. Toi merivesi oli ehkä 10 astetta lämpimämpää. Täällä on meneillään ihan älytön myrsky. Mä en ole ennen näin suurta salamointia nähnyt. Tulee niinku 3 sekunnin välein ihan kunnon salama. Holy shit! Katsotaan kuinka nää nyt meitä skämmää tässä. Mutta ollaan siis kotikutosella laiturilla menossa kotikutoseen kanoottiin. Lähdetään kauas pois. Me oltiin ajamassa tänne Mapsilla ja sitten kun me päästiin tuolle pikkutielle, niin joku ukkeli tuli ajamaan meidän eteen ja oli silleen, että Starfish Island, Starfish jotain. Ja sitten me oltiin se, että joo, kyllä, ollaan sinne menossa. Ja sitten siinä oli sellainen kotikutonen kyltti, että Starfish Beach this way. Ja no, ajettiin sinne sitten.
Ja sitten se ukkeli oli silleen, että joo, teidän täytyy ottaa tässä kajakki, että pääsette sinne Starfish Beachille. Ja me tiedettiin ihan alusta asti, että kyllä tämä on siis scam. että Mapsin mukaan päästäisiin kyllä ajamaan sinne. Ja ukkelit sanoivat, että ei sinne pääse ajamaan. Niin maksettiin siitä, että me päästiin tänne veneellä. Ja nämä ukkelit sanoi siis, että 200 dongia per henkilö maksaa tämä matka tänne tuolla kajakilla edestakas. Niin Ninni yritti neuvotella, että miten olisi 500 yhteensä. Matikka ei ole mun vahvuus. Tillu on tosi hyvä matikassa. Kaikki idiotit ottaa noita starfisheja pois tuolta vedestä. Silleen, että ne kuivuu ja kuolee. Ihmiset ei ymmärrä oikeasti mistään mitään. Mä aion mennä heittää kaikki starfishit tältä rannalta nyt tonne veteen, ettei ne kuole. Tää on siis todella lämmintä tää vesi. Ihanaa. Se on hyvä kuvakulma tässä. Ainakin niitä oli tuolla niinku tuolla laiturin kohdalla. No niin, Taavitsa. Tässä on eka! Niin gogglesit tekis kuppana. Mutta me mennään vielä sukellusretkelle kattoon. Joo. Miten noi oikein liikkuu? Lähtikö se nyt liikkeelle? Tahdoin riippumattomammaksi. Päädyin riippumattomammaksi. Tässä on kiva olla. Ainahan niitä on. Jos sä sais päättää, niin mitä sä söisit? Ihan maailman kaikista ruuista. Kyllä mä ottaisin sellaisen italialaisen leivän nyt. Acne burrata, ciabatta, Joo. vähän itse tehtyä pesto, Joo. vähän rucola. Joo. Ja sit siinä on mortadella. Sit siinä on kans joku toinen liha. Ja sitten siinä on Salamia. vähän... Joo. Ja sit siinä on sellaista pistaasitahnaa kans. Vittu, se oli hyvä leipä, jonka mä tein silloin sen yhden yhteistyön kanssa. Tekeeköhän tää hyvää vai huonoa haavoille tää vesi? Saanko kysästä, minkä takia tää nyt pistelee ihan saatanasti tää vesi? Siis ihan koko kroppa pistelee. Onko täällä joku Penteleen jellyfish nyt pistänyt meitä kaikkia pahemman kerran? Siis joo, pistelee nänneistä ja kaikkialta. Joo. Apua. Sattuu. Siis ei juman kekka, tonne ilmestyi joku swim up bar. Tillu? Vai onko se ollut siinä koko ajan, mutta me ollaan oltu vaan pääsyvällä piirsiin. Siis kun meidän mopetit ois literally niinku tuolla. Mut me maksettiin jo siitä, että meidät tullaan hakemaan tästä veneellä. Niin mennään sitten veneellä. Vitsi, täällä on kaunista. Huomenta. Me ei eilen käyty aamupalalla ja nämä on siis niin intohimoisia siitä, että me käydään tuolla aamupalalla. Ne soitti Ninnille eilen Instagramissa ties kuinka monta kertaa ja sit lähetti viestiä vielä perään, että you're not coming to breakfast. Poached egg. Tein aikamoisen vinttaleen. Siis nyt noi tuli ambushaamaan meidät täällä aamupalalla. Ja oli silleen, tässä, here you go. Antoi lahjakortin meille hierontoihin. Niinku, että saadaan 60 minsan hieronnat noin vaan. What's that about oikeesti? Suspicious as hell. Mä elpitatunoin yhtä lasta tuolla ravintolassa. Mä lauloin sitä If the world was ending, I wanna be next. Ja sitten kului minuutti. Ja se lapsi alkoi laulaa tota kanssa. Editoivas nuikku täällä. Elpitatunointi on siis sana, jonka mä oon keksinyt lapsena. Ja se tarkoittaa just sitä. Eli jos me laulaa jotain biisiä ja sit joku toinen alkaa laulaa sitä samaa biisiä huomaamattaan. Elpitatunoitu. Ala käyttämään. Olemme saapuneet Phuocokin oudoimmalle alueelle nimeltä Grand World. Grand World on perustettu vain ainoastaan turismille.
What in the fresh hell is this oikeesti? Näyttää tosi oudolta. Kyllä tää siis ihan miellyttävältä näyttää. Kivoja värejä, kaunista ympäristöä. Feikiltä tuntuu. Siis tuntuu siltä, että oltais elokuvan tällaisella studiolla. Täällä on jopa soi tällainen elokuvamusiikki kaduilla. Why? Siksi, siis mitä vittua täällä tapahtuu? Nyt on päässyt niin mukavasti käymään, että nämä mun kynnet on tulehtuneet. Kutittaa ihan sairaasti täältä alta. Niin mennään sitten poistamaan nää. Siis täältä tuntuu olevan sellaista märkää näiden kynsien alla, että ne on selkeästi laittanut eri materiaalia tähän päälle kuin geeli, mitä mä pyysin. Kutittaa. Mä olen alasti, mä olen ilman kynsiä. Milloin viimeksi mä oon ollut ilman kynsiä? Mä en edes muista. Mä kattelin just, näissä kynsissä on kyllä selkeästi infektiot tuolla alla. Onneksi kävin poistattaa nämä kynnet nyt, enkä myöhemmin. Täällä on apina, jätkät. Tässä on näin pieni apina. Se on pieni ja lätti. Me ollaan nyt keksitty täydellinen hotellikonsepti Tillun kanssa. Tuli vaan mieleen tossa, kun aamupala loppuu viikonloppuna kans 10 täällä. Eli aamupala on joka ikinen päivä 2 asti. Ja sit 2 se muovautuu brunssiksi/lunchiksi. Et 4 asti olisi aina tarjolla ruokaa. Check out ei oo 12, vaan check out on tyyliin vaikka 1:30. Niin, tai 2 suorastaan. Mikä ärsyttävämpää, kun alkaa checkaa ulos heti aamusta? Pakkauspalvelut vois kuulua, mutta ne voi ehkä olla niinku lisämaksusta. Pakkauspalvelut 5 €, niin Edgar tulee pakkaamaan sun tavarat sun puolesta. Viikkaa ne tosi kivasti. Jos koko hotelli on täynnä ja sä haluaisit checkaa in ennen sitä 4, niin check-in on siis 4, että meillä on aikaa siivota ne huoneet, niin sitten siellä on sellainen venailuhuone, mihin saa mennä. Niin kuin siellä on sänkyjä ja hierontatuolit ja tällaista. Siellä pyörii snuikku YouTube-videot seinällä, jos haluaa yömään. Siellä on pelejä, kaikkea tällaista. Et niinku snuikkuhotellissa ei kuulu kärsiä, vaan kuuluu nauttia. Me ollaan nyt meidän uudessa resortissa ja siis meillä on villa, jossa on oma pooli. Ja tuolla on oma barbecue-alue, keittiö, yläkerrassa vielä muita juttuja. Mä varasin tän sellaisesta sivustosta kuin Agoda. Ja tää oli yli 1000 € halvempi siellä kuin esim. Bookingin kautta tai näitten omalta verkkosivulta. Et jos olet Aasiassa, käydä Agodaa. Tällaisia keksejä oli odottamassa meitä, hyviä keksejä. Mut sit meillä oli kans tällainen tuolla jääkaapissa. Welcome to Sailing Club. Wow. Eli Palm Laneilta käännyttiin tälle kadulle. Ja tältä kadulta sitten käännytään vielä tolle kadulle. Täällä kulkee ne sellaiset bugit. Mutta me ollaan kans tosi urheilullista nuorta porukkaa, niin Toimivat jalat löytyy. päädyttiin, että tänään vähän lähdetään reippailemaan ja kävellään itse tohon kohtaan. Meille sanottiin, että kestää noin 7 minuuttia tää matka kävellen. Ne ei ottanut huomioon näitä hienoja sääriä. Eli tää on cheese selection. Tossa on Tillu selection. Täällä alkaa tällainen. Joo. Täällä on niin paljon kaikkea, että en mä osaa päättää, mitä mä haluan syödä. Niin. Mä otin baked beans. Mä identifioidun tosi paljon ton linnun kanssa. Se vaan hyppii ympäriinsä ja huutaa hirveästi. Meillä on ollut tänään oikein jännittävä päivä. Irena on ollut tässä, minä olen ollut tossa
Seuraavaksi me mennään apteekkiin hakemaan sienilääkettä. Kerro kommentteihin, mitä luulet, kenellä ja missä se sieni sijaitsee? Kommentissa oikein vastanneiden välillä arvotaan toinen sienilääke. Aamupalalle ja scuba divaamaan everybody. Jotenkin sitä on aina ihan hirveän nälkä, kun tänne saapuu, mutta sitten kun näkee niin paljon ruokaa, niin sitten on vaan silleen... Eikä tiedä mitä ei sottaisi. Punain päivänä. Me mennään K-pop-baariin. Voidaan mennä huomenna. Jotenkin en ihan usko, että täällä tulee ihan sellainen yhtä turvallinen sukelluskokemus kuin siellä Rummussa ainakin. Siellä musta pidettiin kiinni koko ajan, kun mä en tiedä sukelluksesta yhtään mitään. Katsotaan mitä täällä. Blue as waters. Scuba diving! Ei laiteta wetsuitteja, koska me ollaan suomalaisia ja vesi on 27 asteista siellä pohjassa. Kuumahan hiki tulloo. Toi kertoi äsken, että jos sä yhtäkkiä kadotat sun instructorin, niin etsi minuutti veden alla ja sitten nouse ylös. Mä ajattelin, että jos se diver instructor kadottaa sut, niin se odottaa, etsii se on minuutin ja sitten abandons. Okei, missäs mun ukkeli on? Soft light falls on quiet sand. You almost leaned in. Shadows move, skin to skin. Something unspoken. Will you let me in? We'll always have that one night. Come morning light, we'll always have that sunrise. We'll always have that sunrise. Toi oli niin kiva, toi oli siis ihan sikapahan siistipää kuin Rummussa. No niin. Toi oli ihan superkaunista. Siis kiva, mulla lähti yhtäkkiä tästä irti tää letku. Mä hengitin sisään vaan vettä enkä mä älynnyt sitä. Toi oli niin hienoa. Miksi mulla on näin isot pussit nyt yhtäkkiä? Sulla on räkäklimppi tuolla. Ota se pois! En mä koskaan niihin. Miten tää jalka kuuluis olla tässä? Annatko sen vaan olla siellä vedessä? Tässä on järkeä. Tässä on kiva! Anna parempaa! Woohoo! Tää tuntuu oikeesti tosi kivalta repusta. Haluatko mennä ottaa kuvan tonne, missä on noi enkelin siivet? Joo. Yes, we swim. Yes. We are excellent swimmers. Meistä otettiin äsken äärimmäisen kiusallisia drone-fotogeita sille. Ketä varten oikeesti? Me hei hei ja sitten drone lähtee pidemmässä. Mä haluan joko oranssin tai liilan simpukan. Tää on hieno. Katso! Tää on hieno. Se tuli noin vaan, kun pyysi mereltä. Kato, kuin cute. Tosi cute. Nyt mä haluun oranssin. Ehkä tästä kohtaa ei nyt tullut enempää kuin tää yksi. Falls on quiet sand.
Skin to skin. Something unspoken. Will you let me in? You and I will always have that one night. Come morning light, will always have. Mitä noi on noi liput? Mitkä liput? Noi. Mä veikkaan, että ne on siis ihan vanhaa kunnon lotteriia. Vaikka mä en ollut mikään sellainen niin kuin maailman suurin fan, että me mennään snorkeloimaan niillä näillä, niin kyllä mun mielestä se oli tosi kivaa. Oli. Ja voi jatkossakin mennä snorkkeloimaan. Asia, mikä mua on ärsyttänyt ennen, on ollut se, että me ollaan menty niinku snorkkelemaan paikkoihin, missä ei mitään nähtävää. Tuolla mä käyn jiisiä. Tippe. MP-ravintolasta Mad Cow. 10/10. Ja mä en sano helpolla tota. Siis tää on ensimmäinen mac and cheese, joka ei ole mun mielestä ällöä. Pakko oli tilata kuitenkin, koska mulla oli jotenkin niinku suuri luotto, että täällä saattaa mac and cheese hittaa. Ja sitähän se tekee. Tää on heittämällä parasta ruokaa, mitä me ollaan syöty täällä. Onko tämä nyt se shampoo-kasvi, vaiko eikö ole? Koska olen nähnyt TikTokissa videoita, missä tyypit puristelee noita silloin kun ne on ripe. Ja siitä tulee shampoota. Ei kuule shampoo tykkö. Tillo. Onks tää meidän? Kuinka eettisiä on näin pienet koipondit? Kertokaa minulle. Mä rakastan katsoa näitä koikaloja, mutta silti tulee vähän sellainen fiilis pään sisään, että onko näillä nyt oikeasti kiva elämä tässä. Ihanat koit. Varsinkin kun ainoa varjo on nuo vähäiset lumpeenlehdet tuossa, että niillä ei ole oikeasti mitään kunnon sellaista paikkaa, minne mennään in the shadows. Of my life. Eikä mitään aktiviteetteja tai tekemistä. Normaalisti noja olisi jossain meressä. Niin, haistelemassa koralleja. Niin. Embracing the magnificent beauty of Foodwalk's turquoise waters and its awe-inspiring natural scenery. You've just departed from Sunshine Station, a masterpiece of ancient Greek and Roman inspiration. Вы только что покинули станцию Анзеон. Täällä me vaan liidellään. Siis aika nopeata vauhtia tää kyllä menee. Бесконечных тропических фруктов. Onneksi. Блюд из морепродуктов или посетите Taste of Vietnam. Sanokset titties. Tää juttu menee kiinni tunnin päästä. Mutta nyt täytyy seize the moment ja hypätä villiin virtaan. Tillu, take it away! Take it away now, skibidi toilet. Lost Lagoon, mennäänkö me Lost Lagoon? Lost Lagoon on villivirta. Weak swimmers must wear life jacket. Sulkku sä oot aika weak swimmer. Eli uit viikoittain. Sitäkö se meinaa? Mä otan ton rinkulan. Yes! Very elegant and demure. Arvasin, että noin käy. No niin, kokeilepa itse hyppää siihen päälle. Kerta heikolla! Just joo. Kun tulee, nyt mä voin jarruttaa enää! Miten mä pääsin tähän päälle? Äkkiä perse edellä! Ota tosta kiinni! Tämähän meni better than expected. Is she going to make it? Or is the current going to take it? Is she going to lift her head? Next on Snorkel vs. Floating. Tissi tuli kokonaan ulos. Mennään liukumäkiin. Nautitaan tän herran companysta vielä sen hetki kun voidaan. Kiva, että tällaisia niinku, siis semmosia ihan grown ass Asian menniä on täällä. Sellaisia papparaisia. Ne ei oo minkään niinku perheen kanssa, vaan ne tulee itse tänne lillumaan.
Toi yksi ukkeli otti äsken fotoa sen friendistä ja sen friendi tuli tohon mun eteen ja sitten mä olin siellä taustalla tolleen ja se oli silleen ha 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 ha. Mä näin sen. Näitkö? Joo. Minä oon ollut tässä siellä. Se olisi siistiä. Tulevan perään. Musta torvisieni. Mutta torvi sieni in the house. Tää on maailman mukavin asento. Mä haluaisin olla enemmän leetisasennossa. Bring leet back. Tää on vähän liian business casual asento tähän. Voit sä olla tälleen? Mitä no? Mitä no? I know those, like, no tootsies. Ain't no joke, look. Time crunch. Nyt on kiinni nauttimaan. Katteloo naisia. Please bring a raft with you. Nyt olemme saapuneet asian ytimeen. Meneekö samaa vai erikseen? Siis soiko suomalaisissa vesipuistoissa kans tällainen taustamusiikki? Kyllä mun mielestä. Siis ainakin Lintsillä soi. Serenas kyllä varmaan kans soi. Soiko? Meinaatko? No mitä oot ollut mieltä tähän mennessä tästä? Tästä jonottamisesta. Ne. Ihan positiivisin mielin ollaan tästä näin, että hyvin lähti tuo ensimmäinen nyt neljännes. Ja eka kvartaali meni mun mielestä aika loistavasti. Joo. Ei ollut ongelmia. Noi oli vähän semmoista etuilijan fiilistä noilla kahdella tossa. Kyllä. Mutta mä oon enemmänkin sellainen carpe diem -tyylinen, että Niin toivottavasti tää kakkoskvartaali menisi kuitenkin sulavammin. Tänään nämä mun kammottavat ripset fiksataan. Kun mä toivoin cat eye, niin se laittoi ne pisimmät tähän kohtaan. Täällä on ne pisimmät. Et nää druppaantuu kokonaan mun silmän eteen koko ajan. Et sen takia mä oon näyttänyt niin hirveältä tuossa aikaisemmin, kun nää ripset on tehnyt sen. Onks nää hattivatti vai kekkalaita tuolla? Mikä ihmeen Peikki ja Teena tää nyt on? Ja tuollakin on tommosia teppa. Ja mikä toi nyt sit on? silloin mä oon nyt päättänyt, että mua ei ole luotu jonottamaan. Joo, ei muakaan. Et mielellään voin skip the lines next time. Täällä ei missään lue, että no necklaces tai no cameras tai mitään. Ei missään. Mutta kun me oltiin jonotettu 40 minuuttia päästäksemme tonne ylös, niin sitten ne on silleen no. Ei sitten menty alas. Tää on niin paradise oikeesti. Ei löydä suihkuja. Siis tässä puistossa ei oo suihkuja. Sulla oli vaan locker rooms ja vessat. Niin, jossain on. Ei ole. Niin nyt on ehkä tää lasten pissa pesty pois meidän ihoilta. No me tehtiin kyllä niin aloittelijan virhe, että me tultiin tänne joskus 3, kun tää menee 3:30 kiinni. Niin, oli kyllä pieni rookie. Kun mä en halunnut olla täällä. Pitäisikö me tulla tänne uudestaan? Niin, mutta aamulla. Aamulla. No niin vaan. Sieltä me nyt lähdettiin jätkää. Kato, aurinko voi näkyys, jos ei ole pilkessä. Chris Cross, ootko käynyt kattoo Nellin videon jo? Se on tulee varmaan paljon myöhemmin kuin sun. Oliko sä editeeraat sun ihan todellinen? Aha. Niin. Mulle löytyi täällä kaveri. Hän on hieno ja pieni ja mukava. Todella kaunis. Miten nätti. Vihdoinkin voin pitää itseäni kauniina. Tultiin tällaiseen Meo Kitchen-nimiseen mestaan. Mitä mieltä ripsistä? Älkää sanoko yhtään mitään, mitä mieltä te ootte. Tillu on tällainen tyyppi.
Joo, ja Tillulla on ihan järkyttävän kova nälkä. Siis katsottiin esim. Tuohon naapuripöytään noita annoksia. On aivan jättimäisiä ja todella hyvän näköisiä. Tää tulee olemaan ensimmäinen vietnaminainen safka nyt koko siinä aikana, kun me ollaan oltu Phuoketissa. Että jätkät, nyt se tuli tänne, ei oo todellista. Nyt näyttää niin hyvältä. Tätä ruokaa on niin paljon, en minä tiedä mitä tässä edes pitäisi syödä. Ihan sairaan hyvä. Meillä on niin pitkä matka tonne aamupalalle, niin tilattiin tällainen buggy. Ehkä 150 metriä jopa. Oho, nyt tulee tiukka paikka. Nyt on tiukka. Nyt on tiukka paikka. Kato, taitavasti mennä. Oho, vähän mentiin ojaa pikkasen. Niin, onhan tää 150 metriä aika rankka. Joo, mutta se on joka ikinen kalori säästetty. Tää menee palautumiseen. Tänään palaudutaan. Eilinen oli niin rankkaa. Eli on tosi rankkaa. Mä oon tajunnut saada urinary infection. Etkä oo oikeesti varmaan. Tää. Ja sit se on klamydia. Mistä mä olisin klamydian saanut? And here we are. Hei, nyt mä syön maissia. Niin. Katsotaan milloin nää tulee ulos. Mä en oo syönyt mitään, mikä ei digestaisi hyvin. Salaattihan ei tee. No maissia. Joo. Hei, aika cutein näköistä. Näyttää vähän musavideolta. Kela, kun tähän laittaisi vielä jonkun biisin taustalle. Kelaa! Tää on ihan kuin leffa, bro. Se on ihan kuin podcasti enemmänkin, mun mielestä. Moikkaaks noi? Ei moikkaa. Jee! Ei olla hengailtu täällä kertaakaan. Tillu Taberminttu. In her natural habitat. Siis kyllä on kaunista. Pakko myöntää. Anna kopituttuun. Kato. Näitten molempien niinku väliin silleen, että täällä se hiekka on täällä mun uikkarin sisällä, eikä silleen, että se voi huljuttaa pois. Ota se pois. Pitäisikö? And who can say where the road goes, where the day flows, only time. Tää on elämää, broidit. Kokospähkinä numero 400. Annan nyt kokospähkinälle 5/5. Perinteinen. Tuossa on 5/5. Täällä on näitä lintuja, jotka näyttää siltä, että ne on suomalaisia lintuja. Niin me mietittiin, että Onko ne suomalaisia? Onko ne suomalaisia? Kun suomalainen lintu lähtee menemään, niin tuleeko se aina takaisin Suomeen? Ja jos tulee, niin tuleeko se aina tiettyyn paikkaan, että jos se on siuntiolainen lintu ja lähtee käymään Espanjassa, niin tuleeko se takas aina Siuntioon vai lähteekö se jonnekin muualle? Ja jos se lähtee vaikka jonnekin Gran Canarialle, niin miksi se pysyisi siellä sitten niinku vuoden ympäri, koska Gran Canariallahan on niinku ihan silleen hyvä sää koko ajan. Onpa kaunista. Aurinko on tulla. Tämä vesi on täynnä tällaisia miniatyyrikaloja. Onkohan ne nää, jotka meitä pistelee? Koska mä oon ollut tässä vedessä nyt pari minuuttia ja kutittaa. Paratiisi! Roskaa! Paratiisi! Järkyttävää. Mitä tuhoja se ihminen tekeekään omalle maapallolleen? Mä pesin itse vaatteita eilen ja mä laitoin ne vaatteet tohon mun sängylle ja pyydettiin siivoojat käymään täällä. Nyt katsotaan, että onko ne viikannut ne vai ei. Fingers crossed. Tossa on ainakin kasa viikattuja vaatteita. Missä ne loput on? Tuolla! Ne on viikannut ne! Oikeesti kudos! Believe in your dreams! Tälleen kannattaa tehdä päivää ennen lähtöä, niin ei tarvii itse pakkaa kasseja. Lavaa. Nyt toivotaan, että nämä päästään meidät tänne sisään. Meillä ei ole reservationia.
tämän ravintolan tehtävä. Sanot Oda. Did you know that lava means stage in Finnish? Sanot sen. Ei in Finnish, vaan niinku... Did you know that lava means stage? Mut tää se varmaan tarkoittaa niinku laavaa. On paljon voita. Me ei tiedetä mikä tämä on. Mä spreadasin sitä äsken tähän pöydälle ja haarukalle. Mulla kesti noin vähintään minuutti saada se tosta leivälleni. Mutta tämä tässä on beef tartare. Amuussilainen boossi. Kello jos sä et syö tätä samaan aikaan kuin minä, niin I'm gonna burst. I'm gonna bust a nut. I'm gonna bust the move. Kippis. Mistä mä saan pienen avaimenperä Maldon paketin? Maldon, ottakaa yhteyttä. Se olisi 100 kertaa parempaa kunnon suolalla. Siis Vietnamissa ei käytetä suolaa ruoan maustamisessa. Kaikki ruuat vaatis ehkä pikkasen suolaa. Aina. Muuten oli hyvä. Scallop ceviche ja sitten uisto. Ei tuu puutostiloja, kun syö tällaisia. Just vielä pakkasin laukkuni, niin tiedän tasan tarkkaan missä kaikki on. Yhden parin sukkia löysin. Mulla oli 15 paria mukana silloin kun mä saavuin Vietnamiin. Kuka vittu varastaa sukkia? Koska siis nehän on obviously varastettu. Farewell to Moikka puukokki, seuraavaksi Ho Chi Minh. Terve! I will get my drink on tonight.